semmonen ajatus. Kaikki tietää varmaan supermieslyönnin. Hypyn kanssa tuolta. Vähän ylhäältä lyödään alaspäin ja pienellä loikalla haetaan vähän sen. Pum. Ylhäältä kulmaa. Lähdetään hakemaan omaa tahtiin. Pieniä, ei tarvitse olla isojakaan loikkia. Pieniä. Pum, supermies lyöntää puolelta toiseen. Pum. Alas tullessa. Mä nousen ylös, mä lataan käden. Ja sit kun mä lähden putomaan maata kohdin, maapallo kutsuu, niin sit samalla haetaan se hartia sinne eteen. Pum. Ja oikein jämäkästi se nyrkki sinne perille. Nousee tää käsi tänne latinkiin. Ja sit tullaan sieltä vähän alemmas väkijältä. Niin, tehdään lyönti. Pum. Pum. Ilman hyppyyn. Sama juttu. Pum. Ja joudutte olemaan vähän tietoisia siinä, että missä se teidän painopiste menee. Ylös, alas. Ylös, alas. Ja taas on potku ja lyönti. Siinä nyt on jo ihan sama idea kuin mikä tässä superlyönnissä on. Mutta me tehdään siinä se jalan heilautus siihen alle ja sitten tulee se sama liike. Kokeillaan nyt tehdä semmonen pieni kiertopotkun tapainen. Ja kun se lähtee tulemaan sinne takaisinpäin, niin sillä kohtaa sitten tulee vielä se lyöntiliike sinne mukaan. Ja vähän vielä sitten haastetta lisää siinä kohtaa, kun mä teen sen jalan ojennuksen, niin mä lähden tavallaan silloin nostamaan sitä mun hartiaa, sitä lyövää kättä, niin laittamaan latinkiin niin sanotusti. Et kun äsken tehtiin näin, niin nyt tehdään vähän niin kuin potkunomaisesti sama. Pum! Pum! Nousu ja sitten palautuksessa. Tulee vähän paino, tulee vähän alas ja samaan aikaan lyönti. Pum. Pum. Ei tarvii mitään kunnon kiertopotkua tehdä, vaan ihan semmonen potkun tapane. Pum. Älä kokeile.